Mielipide melodie. No mä sanoisin kyllä, että 5/5 ainakin trickshottailussa. Katsotaanpa mitä täällä pystyy tehdä. Spessuna on 3 dashia. Ja katsotaan, me käytetään nyt 2 dashia tällä lailla. Elikkä tuolta noin, meillä on dashi valmiina. Potkastaan pallo eteenpäin, dashataan perään, mortisia taakse ja siitä vielä toinen spessu tonne trickshottiin. Sitten täällä on varusteena toi tonni shieldi. Sen avulla voi aika hyvin kävelläkin maaliin. Mut sitten täällä pyörii ympärillä noin nuotit. Me voidaan dashata tänne näitten lähelle. Ja noin nuotitkin tekee damakea aina kun ne osuu vihuun. Ihan superhyvä. Ja tässä katsotaan taas 1 dashi tosta kaikkien läpitte ja sit laitetaan vielä pallo maaliin. Melodia on ihan superhyvä.